Namaste ja tervetuloa mukaan tähän pieneen sellaiseen lempeeseen slow flowhun, joka sitten hoitaa liikkeellä ihanasti meidän vagushermoa. Tällä kurssillahan on parisen yin-jooga-tuntia, mutta mä ehdottomasti halusin myös sellaisen tunnin, joka sitten vähän enemmän liikkeellä, kun joskus vaan kehon tekee mieli vähän sen niin kuin liikkua ehkä enemmän kuin jinissä, ja pysähtyminen saattaa tuntua tosi vaikealta joskus, jos se keho on oikein kunnolla päässyt sinne semmoiseen kroonisen stressin tilaan ja se melkein alkaa ahdistaa sellainen pysähtyminen, niin tässä olisi sitten semmoinen sarja, joka toimii sellaisia päiviä, kun sä kaipaat vähän enemmän niin kuin liikettä ja toimintaa siihen sun joogaharjoitukseen. Lähdetään saman tien liikkeelle ja otetaan sieltä mukava ristiistunta. Voit tässä istua blogin päälle, jos sä haluat, jos se tuntuu mukavammalta. Ja aloitellaan ihan sillä, että lasketaan kädet alas polville, kämmenet voi kääntää alaspäin. Ja aletaan ottamaan muutamia syviä hengityksiä ihan vaan löytääkseen se keho-mieli-yhteys ja rauhoittaakseen hermostoa. Ja hengität ihan sinne vatsaan asti. Ja ulos hengityksellä anna rintakehän laskeutua, vatsan laskeutua alas. Taas syvä sisäänhengitys. Ja ulos. Otetaan vielä pari näin. Ja ulos. Oikein hyvä. Ota sitten syvä sisäänhengitys, lähde tuomaan käsiä ylös kohti kattoa. Ja ulos hengityksellä vapauta kädet alas ja toistetaan pari kertaa ihan vaan näin. Syvä sisäänhengitys, käsiä ylös. Ja ulos hengityksellä käsiä alas. Viimeisen kerran syvä sisäänhengitys. Ja ulos. Kiva. Sitten ota kädet sivulle, syvä sisäänhengitys, avaa rintakehä. Tuo oikea käsi vasemman päältä ja anna itselle semmoinen iso halinappaa kiinni olkavarsista. Lähde laskemaan leukaa alas kohti rintaa. Pyöräytä päätä rauhallisesti vasemman kyljen kautta sieltä ympäri. Oikea puolen kautta takaisin alas. Vaiha suuntaa. Pyörittele toisen puolen kautta kaikki niska. Niskaseudun venytykset hoitaa ihanasti meidän kiertäjähermoa. Avaa sisäänhengityksellä käsiä taas sivulle. Avaa sydän oikein kunnolla. Ja sitten toinen käsi päältä, vasen käsi oikea päältä, nappaa kiinni tiukasti hartioista. Lähde laskemaan leukaa alas. Pyöräytä oikea puolen kautta rauhallisesti ylös. Vasemman puolen kautta takaisin alas. Ja vasemman puolen kautta ympäri. Oikea puolen kautta takaisin alas. Avaa sitten käsiä sieltä sivulle. Oikein ihana. Ja tällä kertaa risti sormet selän taakse. Ota syvä sisäänhengitys, avaa rintakehä. Nosta sieltä sydäntä ylöspäin, tuo solisluita erilleen. Ja sitten koukista kyynärpäät silleen, että sun nyrkki tulee tänne oikealle puolelle kylkeä. Lähde laskemaan päätä alas tänne vasemmalle, oikealle anteeksi. Hyvä, pitää. Hienosti. Vapauta kädet alas. Ota syvä sisähengitys taas, nosta rinta. Ja toiseen suuntaan. Nyrkit tulee tänne vasemmalle kyljelle ja lähdet laskemaan päätä alas vasemmalle.
Koita päästää lantiota rennoksi. Mä huomaan itse tässä, että käy silleen, että lähtee ihan notkistamaan selkää, mutta anna selä olla ihan rentona. Diana. Pitää. Palaa takaisin keskelle. Kurota sormenpäitä taas alas. Käännä nyt kasvot oikealle ja vasemmalle ja oikealle ja vasemmalle. Ihana. Palataan takaisin keskelle. Hyvä. Ja pyöräytät vähän se hartioita. Upeata. Sitten me napataan sieltä se meidän vasen jalka tällä tavalla käteen. Ja sä ihan lähdet vähän se liikuttelemaan sieltä lonkkaa, tuot niveleen liikkuvuutta. Ja otetaan sitten pieniä selän kiertoja. Lähde painamaan sieltä sitä vasenta jalkaa vähän eteenpäin. Kurkkaat katsellasi vasemman olkapään yli taakse. Sitten sä palaat sieltä takaisin ja sä vaihat sen vasempaa käteen sen vasemman jalan. Ja sit sä kurkkaat sieltä oikealta taakse. Suorista vähän sitä vasenta jalkaa. Palaat takaisin ja tehdään tästä tämmönen slow flow sisäänhengitys. Ja ulos. Oikea käsi vie vasemman jalan eteen, kurkkaat vasemmalle taakse. Sisäänhengityksen keskelle. Ja ulos hengityksen toiseen suuntaan. Sisäänhengitys. Ja ulos. Sisäänhengitys. Ja ulos. Tämä on niin tärkeä liike. Ota osaksi. Tehdään vielä kerran. Ja ulos hengitys. Sisäänhengitys. Mä puhun paljon siitä korkkiruuviliikkeestä ja tää on just sitä parhaimmillaan. Ja keskelle. Hyvä. Voit laskea joko vasemman sääreen oikein eteen taikka päälle. Ja lähde sitten ottamaan seläkiertoa. Pyörätä vasen käsi selän taakse. Ja aseta sieltä oikea käsi vasemmalle reidelle. Vedä selkä oikein suoraksi. Hartiat taakse. Sydän nousee. Vatsa sisään. Ja hengitä tässä. Hienosti. Palataan takaisin keskelle. Sitten saat ottaa sieltä sun vasemman jalan tänne sivulle. Oikein jalkapohja ja sisäreittä vasten. Jos tää tuntuu pahalta polvesta, niin voit totta kai suoristaakin jalan. Hyvä. Lähdetään sitten laskemaan sieltä alas sitä meidän vasenta kättää tänne kyljen sisäpuolelle ja sitten ihana selän kierto oikealle. Lähde kurottamaan oikeata kättä yli. Sinne vasemmalle. Hyvä. Ja pyöräytä semmoinen iso ympyrä. Käsi tulee sieltä etukautta ja sitten vähän se takakautta ylös ja kohti vasemman jalan varpaita. Tehdään vielä kerran näin. Niin iso laaja ympyrä kuin vaan saat. Pyöräytät. Ja yli. Kurota sormenpäitä. Ja sitten seuraavalla sisäänhengityksellä sä lähdet jo nousemaan ja tuot sen oikea käden selän taakse. Laske vasen käsi oikealle polvelle. Kierrä, kurkkaa sieltä oikean kyljen kautta taakse. Tässä on paljon selänkiertoja. Tämä on ihan kuin tämmöinen ruoansulatus-elimistön superhoitola, kun on niin ihania selänkiertoja ja totta kai selkärangan hemmottelutunti. Hyvä. Sitten sä lähdet palaamaan sieltä ja kierrä nyt rintakehä kohti vasenta jalkaa. Ota ulos hengitys ja mene niin pitkälle eteenpäin taivutukseen, kun tuntuu hyvältä. Kuuntele sun kehoa, luota siihen, mitä keho pyytää ja sanoo. Hengittele hetki, kuvittele sen vasemman reiden vetävän sinne taaksepäin. Älä kumminkaan mene vielä ääriasentoihin, koska me ei olla oikein lämmitelty edes mitenkään kehoa sen kummemmin, niin otetaan vähän iisimmin.
Hienosti. Palataan sitten takaisin ylös. Nojat vähän taaksepäin. Vaiha jalkoja. Sieltä otetaan oikeata jalkaa eteen. Ihana. Ja ihan vaan semmoista pientä vatsanpyöritystä tähän väliin. Laske kädet alas polville. Lähde tuomaan rintakehää eteenpäin. Ja sitten pyöräytät sieltä ihan kun lähtisit sekoittelemaan soppaa sillä ylävartalolla. Ympyrää. Ympäri. Ja ympäri. Sitten vaihdat suuntaa, pyörittele myöskin toiseen suuntaan. Rauhallinen hengitys. Ja palataan takaisin keskelle. Hienosti. Ja täältä sitten lähdetään ottamaan niitä kivoja slow flow selän kiertoja. Nappaa kiinni oikeasta jalasta ja ihan eka vaan keinottele sitä jalkaa vähän tällä tavalla. Ja lähdetään sitten tekemään. Tuot jalkaa vähän sinne vasemmalle, kurkkaa oikea olkapään kautta taakse. Palaat takaisin keskelle, nappaa oikealla kädellä kiinni oikeasti jalkapohjassa, kurkkaa vasemman puolen kautta taakse. Palaat takaisin keskelle, hengitä sisään ja jatketaan tätä flowta. Ulos hengitys, sisään hengitys, ulos hengitys, sisään hengitys. Ulos kierto, sisähengityksellä keskellä. Ulos kierto ja keskellä. Viimeinen kierros, ulos ja keskelle. Ja vielä tänne suuntaan. Ulos hengitys. Ja keskelle. Laske sääri toisen eteen tai toisen päälle. Hyvä. Pyöräytä oikea käsi selän taakse, vasen käsi polvelle. Suora selkä. Vedä päälaki ylös, vedä vatsa sisään. Vedä sydäntä ylöspäin. Ja hengitä. Palataan takaisin keskelle. Hyvä. Ja sit saat sieltä suoristaa sen sun oikean jalan. Otetaan oikea käsi tänne jalan sisäpuolelle. Käännät rintakehää tänne vasemmalle. Lähde rauhallisesti pyörättää vasen käsi ylös. Kohti oikean jalan varpaita. Sitten otetaan ne pari isoa ympyrää. Käsi tulee pitkältä etukautta ja sitten takakautta takaisin oikealle. Ja taas iso ympyrä. Hyvä. Ja yli. Pysähtyy hetkeksi, hartiat on rennosti. Sitten sisähengityksen nousee, tuodaan sieltä vasen käsi selän taakse. Pyöräytä oikea käsi polvelle. Nosta päälakea ylös, vedä vatsa sisään. Hartiat taakse. Sitten palataan keskelle. Käänny kohti oikeata jalkaa ja lähde ottamaan eteenpäin taivutus. Laskeudut rauhallisesti sieltä alas. Niin pitkälle kun tuntuu turvalliselta ja hyvältä.
Hienosti. Tullaan takaisin ylös. Hyvä. Ja lähdetään sitten tekemään harjoituksia konttausasennosta. Hyvä. Ranteet jää sinne hartioiden alle, polvet jää lantion leveydelle. Me tehdään vähän erilainen lehmäkissa tänään. Vähän niin kuin tehtiin istualteen, niin lasket sieltä vatsaa alaspäin, niin kuin rintakehä eteen. Sitten sä pyöräytät, niin kuin sä sekoittelisit tai piirtäisit semmoista täydellistä ympyrää navallas ympäri. Viimeisen kerran tätä kautta. Seuraava kerran, kun tuut sieltä alas, niin vaiha suuntaa. Pyöräyttää toista kautta. Hyvä ja keskelle. Hienosti. Oikein ihanaa. Sitten saat astua sieltä käsiä kohti maton etukulmia. Lähde painamaan sydäntä alas ja otetaan ihanasti vatsaa rintakehä venyttelevä sulava sydän tai koiranpentuasento. Voit vähän vetästä sieltä häntäluuta taaksepäin, ettei selkä mene ihan notkolle. Päästä hartiat niska rennoksi. Hengitä vielä kerran oikein ihanan syvää, tunne se avaus sydämessä. Paina kämmeni alas lattiaan ja lähde sieltä rullaamaan ittees alas vatsallesi. Tullaan täältä sfinksiasentoon. Ja nyt kun Jinissä tehtiin semmoinen superlempeä sfinksi, nyt tee semmoinen aktiivinen. Se on kyynärpäät hartioiden alla. Sä aktivoit etureidet, paina jalkapöyti alas lattiaan. Vedä vatsaa sisään. Hyvä ja nostat rintakehä ylös. Nyt uloshengityksen käännä kasvot sinne oikealle. Sisähengityksen keskelle. Ulos käännä vasemmalle. Sisähengityksen keskellä vielä toinen kierros. Ulos ja sisään ja ulos ja sisähengitys. Hienosti. Sitten jos tuntuu turvalliselta, niin voit tuoda käsiä vähän eteenpäin, nousta vähän ylemmäs sisähengityksellä. Tämmöinen niin hyljeasento. Jos ei tämä tunnu hyvältä, niin palaa edelliseen asentoon. Hengitä. Häntäluuta kohti kantapäitä. Ja palataan takaisin alas. Kädet tulee sinne kylkien viereen. Ja lähdet työntämään täältä taakse. Ota lapsen asento, paina lantio taakse kohti kantapäitä. Pitkä selkä. Voit vähän jopa keinutella lantiota puolelta toiselle. Nosta sitten katsetta. Liuta sieltä se oikea käsi rinnan alta pitkälle vasemmalle. Laske oikea poski alas, ihana selänkierto ja avaus myöskin sinne yläselälle. Voit jättää sen vasemman käden eteen, tai sitten jos haluat, sä nappaat sen vasemman käden sieltä alaselältä, kyynärvarsi alaselälle. Pysähdyt ihan hetkeksi. Vapauta sitten käsi. Vaihdetaan puolta. Hyvä. Sieltä lähtee sitten
se sun vasen käsi tulemaan sieltä pitkältä rinnan alta ja voi kurottaa sieltä oikeata kättä hetkeksi eteenpäin. Ja sitten jos haluat, niin ja vielä se oikea kyynärvarsi sieltä alaselälle. Hengittelet siinä. Vapauta sitten käsi, oikein hyvä. Lähdet tulemaan sieltä ylös ja otetaan vähän käsiä eteenpäin. Tehdään vielä ihan viimeiset asennot. Avaa sormet kunnolla ja rauhoittava, ihanan palauttava asento, alaspäin katsova koira. Voit lähteä vähän sieltä polkemaan kantapäitä vuoroperää ylös ja alas. Pidät selän pitkänä. Tuo painoa sieltä vasemmalle jalalle ja nostetaan vähän sieltä oikeata jalkaa ylös. Ja saat astua se oikea jalkapohja sieltä oikea kämmenen ulkopuolelle. Tuet vähän se, jos tarvitsee. Pyöräytetään sieltä oikea käsi ylös ja otetaan kunnon selän kierto. Ja sitten oikea käsi takaisin alas. Ja taas lähtee ylös. Rintakehä avautuu, vahva seläkierto. Ja alas. Viimeisen kerran lähtee. Ja alas. Hyvä. Astu takaisin alaspäin katsovaa koiraa. Polje vähän kantapäitä. Tuo paino oikealle jalalle, nosta vasenta jalkaa. Lähde astumaan vasen jalkapohja käsien väliin. Vasemman kämmenen ulkopuolelle. Ja sieltä lähtee pyöräyttämään vasen käsi taakse. Ja vasen käsi alas. Ja taakse. Ja alas. Viimeisen kerran lähtee taakse. Tässä avaa sydän ja ruoansulatuselimistö saa ihanaa liikettä. Taakse. Hyvä. Alaspäin katsova koira. Ja polvet sieltä alas. Tuo vielä varpaita alle, työnnä sieltä lantiota taakse. Paina vatsaa reisiä vasten. Hyvä, hengitä syvää. Hienosti. Sitten saa pyörättää jalat eteen ja käyhän selinmakuulle. Otetaan ihan semmoinen 5 minuutin loppurentoutus. Hyvä, eli käyt mukavasti selinmakuulle. Mä tiedän, mä istun, mutta mä ohjaan tän täältä. Ja kun oot käynyt selinmakuulle, niin ihan miten itse tykkäät, joko jalat on suorina, kantapäät maton kulmissa, varpaat pieneen ulkokiertoon. Tai sitten voit jättää polvet koukkuun. Sulje silmät ja otetaan 3 huokaisua nenän kautta sisään. Huokaisu suun kautta ulos. Nenän kautta sisään. Suun kautta ulos. Viimeisen kerran nenän kautta sisään. Suun kautta ulos. Hyvä.
Palaa luonnolliseen hengitykseen. Anna kasvojesi rentoutua. Anna ilmeen olla täysin ilmeetön. Kaikki kasvojen lihakset rentona. Anna hampaitten tulla hieman erilleen. Leuan loksahtaa. Päästä hartiat ihan rennoksi. Käsivarret. Rinta. Ja vatsa. Rentouta selkä. Ja lantio. Rentouta reidet. Pohkeet. Jalat sinne varpaisiin asti. Pysähdy hetkeksi palautumaan, parantumaan, uusiutumaan. Voit nauttia tästä loppurentoutuksesta just niin pitkään, kun susta tuntuu tarpeelliselta tänään. Mutta ota ainakin muutama minuutti vielä tässä. Kiitos sulle. Namaste.